Missä sinun sukujuuresi ovat? Missä vanhempasi ovat syntyneet? Krasnodarissa, se on Venäjää vaikkakin. Siellä on paljon ukrainalaisia, että siellä nyt käydään kiistaa, onko se Ukraina vai Venäjää, mutta juridisesti se on Venäjää tänä päivänä. Krasnodarin alue, lähin paikka, mitä suomalaiset nyt tietää, on tämä turistikeskus Shots. Siitä on joku 100 kilometriä Krasnodarin kaupunki. Synnytkö itse siellä myös? Ei, näinä vaikeina vuosina, jolloin Venäjää pantiin uuteen järjestykseen, eli ne, jotka eivät suostuneet kommunistiseen diktatuuriseen systeemiin, niin kylittäin vaan hajoitettiin näitä maanomistajia, jotka ovat menneet kolhoosiin. Ja näin meidänkin perhe sitten lähetettiin Karjalan kannakselle tukkitöihin. Ja siellä sitten sinä synnyit? Ensin syntyi mun vanhin veljeni, joka kuoli. Sitten seuraava jäi henkiin. Ja sitten oli sodan melskeessä, jouduttiin suomalaisten vangeiksi. Ja siellä suomalaisten vankileireillä mä sitten synnyin. Mutta se oli Venäjän puolta, koska passissa luki vielä Svetnavalkka synnyin paikaksi. Ja no sitten siirryitte Suomeen? Suomeen, joo. Onko se suomalainen vai venäläinen? Nyt pitäisi miellyttää sekä venäläisiä että suomalaisia. Ei tarvi. Mitä tuntuu täällä? Nyt ollaan täällä Venäjällä. No, tietysti hei, tätä sanomaa, mä saan sanoa näin, koska siinä on huumoria, että ryssä on ryssä, vaikka se voisi sapaista. Kun tässä keskellä entisten tsaarien kesämaisemaa Pietarhovia nyt värjötellään lokakuun kylmyydessä, niin pistäpä mielikuvitus liikkeelle ja mieti tuota, mikä voisi olla Venäjä tänään, jollei sosialistista vallankumousta olisi ollut? Parhaimmillaan Neuvostoliitto olisi todennäköisesti se, ei Neuvostoliitto niminen, vaan Venäjän niminen, ja ruokkisi Eurooppaa. Ennen vallankumousta oli selvät merkit siitä, että tsaari oli siirtämässä valtaansa eduskunnalle. Että täällä olisi vapalla äänen kansan äänestyksellä valittu eduskuntaan. Eli tsaarista olisi siirtynyt niin kuin Ruotsin mallisesti, tai Tanskassa, tai Norjassa, tai Englannissa. Että se olisi ollut niin kuin nimellisesti valtion johdossa. Siihen oli siirtymässä. Oliko tsaari vähän heikko silloin? No, tämä viimeinen tsaari oli heikko, kun hän ei saanut sitä onnistumaan. Jos olisi ollut vahva tsaari, niin hän olisi, koska muu Eurooppa siirtyi kovaa vauhtia siihen. Ja täällä oli tehty päätös, että tsaari myöskin luovuttaa sen ylivaltansa eduskunnalle. Ja tätä eduskuntaa valmisteltiin, mutta kommunistinen puolue sitten teki tällaisen välistä vedon. Mikä sinun asemasi olisi nykyisessä Venäjän valtiossa? No, tämä sitten tsaarin hovissa.